Patarein vankila Tallinnassa oli paikka, minne KGB kokosi virolaiset poliittiset vangit ennen kuin heidät lähetettiin vankileireille Siperiaan tai muualle Neuvostoliittoon. Kun ei ole se. Edward Millerin pitkä matka yli 12 000 kilometrin päähän Kolemaalle lähelle Sahalinin saarta alkoi tästä sellistä vuonna 1945. Hän oli tuolloin 25 vuoden ikäinen. Samalla leirillä hänen kanssaan oli 10 000 muuta poliittista vankia. Edward Millerin rikos oli isänmaan petturuus. Hän oli liittynyt Suomen armeijaan ja taistellut sen asepuvussa Neuvostoliittoa vastaan Suomen rintamalla. Lisäksi hän oli saanut Suomessa upseerikoulutuksen. Edward Millerin kaltaisia virolaisia nuoria miehiä tuli sodan aikana Suomeen noin 3500. Heitä alettiin kutsua Suomen pojiksi. Heitä on enää elossa vähän yli 100.